No niin, seuraava pasta meillä on sitten ehkä tunnetuin tai toisiksi tunnetuin, miten sitä nyt sitten haluaa katsoa, eli pasta bolognese. Ja täällä nyt sitten penne on kiehunut kypsäksi. Pikku hetki, otan veden pois. Sitten kuumennetaan taas pastaa pikkasen uudelleen. Siellä on vähän keitilijältä kattilassa jäljellä. Ja nyt kannattaa olla tarkkana, sillä näin mä teen aina omat bolognesit loppuun. Penne, tässä tapauksessa tietysti rumman penne, erittäin vaikea keittää yli. Mun mielestä tällä hetkellä laadukkainta pastaa, mitä markkinoilla on tarjolla. Raastetaan sekaan valkosipulia. Se nostaa aika hauskasti kaikkia muita makuja ylös. Ja samalla siinä tämmönen umami, eli se antaa sinne myös tällaista herkullisuuden tuntua. Vähän suolaa. Sitten laitetaan tässä vaiheessa myöskin oliiviöljyä. Ja tämä on siinä mielessä poikkeuksellinen pasta, tämä bolognese, että tämän mä tykkään tehdä sillä tavalla, että mä jätän vähän kastiketta siihen päälle, mutta samalla lailla kuin kaikissa muissakin pastoissa, osa soosista kuitenkin joukkoon. Sekoitetaan. Ja mun mielestä tässä on nimenomaan parasta se, että tämä pasta, kun se vielä kuumennetaan uudelleen, on todella kuuma. Sitten lisätään sinne vähän mustapippuria. Ai että mikä tuoksu. Tää tulee aivan loistava tämmönen mahtava valkosipulin tuoksu. Sitten sekoitetaan. Ja nyt kun mulla on tässä kaasuliesi, niin nämä kahvat tuppaa vähän lämpiä, niin kuin meillä keittiössä on tapana sanoa, niin tää on pikkasen ehkä painava silloin, kun tää on kuuma. Ja nyt sitten ne viitti hirveästi lähteä sotkeen. Otetaan toi kastike vähän lähemmäksi. Ja taas kauhalla täältä. Ja joka kerta on sanonut tämän saman jutun, mikä on aivan mahtavaa. Silloin kun teette pastaa, niin muistakaa, tämä on kollektiivinen ruoka, tätä on kiva syödä kimpassa, niin tämän kattila voi nostaa hyvin keskelle pöytää. Ja tämä rummapasta on aivan loistava senkin takia. Esimerkiksi tällaiseen lämpösäilytykseen tämä ei hirveästi lötkisty tästä. Eli tätä on hyvä pitää vaikka pidempään täällä kattilassa, että voi kaikessa rauhassa syödä. Ja se, mitä tämä pasta toimii myös ihan mainiosti, on että mikä itsellesi on äärimmäisen sallittua myöskin, niin on se, että pasta voi hyvin keittää edellisen päivänä valmiiksi. Tämä rummo on vähän pidempään kuivattu kuin monet muut pastat. Se tarkoittaa, että siinä on vähän pidempi keittoaika. Jos haluaa vähän säästää aikaa, keittää pasta valmiiksi ja sitten lämmittää seuraavana päivänä ihan samalla lailla kuin pasta keitettäisiin, eli suolalla maustettu vesi. Upottaa pastan, kypsän pastan sinne, sanotaanko tuommoinen 5-60 sekkaa, ehkä maksimissaan 1,5 minuuttia. Ja muuten valmistaa sen annoksen ihan niin kuin normaali pasta-annos. Nyt mä sujautin tähän päälle sitten bolognese-kastiketta. Sitten raastetaan siihen päälle parmesaania. Ja mä tykkään, että sitä on tässä reilusti. Muutama kierros. Mustapippuria, noin 4 pyöräytystä, vähän oliiviöljyä. Ja jos joku nyt on katsonut näitä videoita, miksi mä aina lisäilen oliiviöljyä, se antaa oikeasti sinne makua. Sitten taas vähän rukolaa. Nää voi heittää tällöin rennosti tänne päälle. Ja sitten muutama tämmönen nätimpi lehti. Basilikaa. Tätä voi vähän nyt vaihtelun vuoksi sitten repiä vaikka tähän, niin tästä tulee ihan tämmönen mielettömän hienot tuoksut. Noin. Pasta bolognese on valmis, olkaa hyvä.